on ollut. Eikö se? Kaloja paljon. Näitä syömme sitten huomenna. Eto. We eat everything. Minäkin haluan kuvaa. Sinäkin haluat kuvaa? Joo. Vaimo haluaa kuvaa. Mä antaa ruokakalaa. Kasso, kala. Vaimo on kala. Kala. Kasso, iso. Iso kala. Vaimo haluaa syömään kalojen kanssa. Mutta ei se tekin milloin on jäitää. Kyllä, isoja, hienoja, punaisia kaloja. Oh. Oi, tuli tuli. ปลาดุกนี่มันเป็นปลากินเนื้อ No. Se tuli sieltä pohjalta nyt syömään. Hieno punainen, kaksi punaista. Ne on kommunistia, kommunisti. ร้านอาหารไปตรงไหนมันมีหมดอ่ะมันปุ๊บไปตรงนั้นเลยอ่ะนี่ตัวนี้เองเนี่ยอยากจะเชื่อแล้วก็ไปนะน่าจะลัวกะไว้หมดก็เลยวางคุมมาตรงนี้ใช่ไหมตาบ้าง